Minulla on ensimmäistä kertaa käytössä teleprompter-softa ja katsotaan, miten tämä menee. Teknologia on ihmeellistä. Hyvät kuulijat, internet rantautui Suomeen reilu 20 vuotta sitten. 10 vuotta myöhemmin 3/4 väestöstä käytti internettiä joko koulussa, kotona tai kirjastossa. Tänä päivänä verkkoon kytkeytyneitä laitteita on moninkertaisesti verrattuna väestöön. On selvää, että teknologinen vallankumous on alkanut ja käynnissä, ja on selvää, että se on luonteeltaan pysäyttämätön ja elämän kaikille osa-alueille tunkeutuva. Se ei ole siunaus, se ei ole kirous, se on väistämättömyys, joka taipuu siihen tarpeeseen, minkä ihminen määrittää. Suomen piraattipuolue vuorostaan syntyi vuonna 2008 puolustakseen tiedonvapautta internetissä ja ajakseen digitaalisen verkon aikakaudelle realistisempaa tekijänoikeuspolitiikkaa. Vuosien saatossa olemme kasvaneet, kehittyneet, päivittäneet näkemystämme ja tarjonneet ratkaisuja yhä laajempaan skaalaan yhteiskunnallisia ongelmia. Tasaiseen tahtiin työskennellen olemme vakiinnuttaneet piraattipuolueen Suomen poliittiselle kentälle. Puolue on toki vain yhdistys, joka on syntynyt puolustamaan tiettyä kohderyhmää, ideologiaa tai yhteiskunnallisesti merkittävää asiaa. Se on laillinen konstruktio, lippu, jonka alle joukkio samankaltaisesti ajattelevia on voinut kokoontua kohdatakseen yhdessä ne haasteet, suuret ja pienet, mitkä lainsäädäntöön vaikuttamiseksi täytyy kohdata. Ja on minun iloni todeta, että olemme onnistuneet lähes kaikkien niiden haasteiden kohdalla, mitkä poliittisen puolueen eteen väistämättä heitetään. Olemme onnistuneet levittäytymään lähes kaikkialle maahan, olemme onnistuneet kymmenkertaistamaan jäsenmäärämme, onnistumme laajentamaan puolueohjelmaamme mittavasti ja silti pitäen kiinni puolueen periaatteesta, yksilönvapaudesta ja yhdenvertaisuudesta. Ja 7 vuoden ajan aina vaaleista seuraavaan olemme onnistuneet keräämään entistä suuremman osuuden annetuista äänistä. On selvää, että meillä on kysyntää, mutta tämä, hyvät naiset ja herrat, piraattiaktiivit ja tukijat, on teidän ansiotanne. Osa salissa olevista on kulkenut jo pitkän aikaa puolueen kanssa. Osa on ollut mukana lähes kaikissa myrskyissä ja satamissa. Ja käsittääkseni kaikki teistä ovat aina vaalien alla olleet valmiita ojentamaan osaamisensa ja aikansa puolueen eduksi, mistä suuri ja sydämellinen kiitos minulta teille. Mutta kuten olemme oppineet matkan varrella, onnistunut haasteiden kohtaaminen vaatii huolellista valmistautumista. Seuraava vaalikausi alkaa jo vuoden päästä, ja vaikka se joistakin saattaa tuntua pitkältä ajalta, meidän tilanteessamme se ei ole. Koemme edelleen voimakasta kasvupyrähdystä kohti sitä, mikä voidaan tulkita poliittisen puolueen aikuisuudeksi. Nyt, enemmän kuin koskaan, ympäristön paineet vaativat meitä omaksumaan parhaat toimintamallit ja käytöstavat onnistuaksemme valtaväestön edessä. Meillä on vuosi aikaa sisäistää se ammattitaito, mikä vaalivoittoon tarvitaan. Olemme siis kokoontuneet täksi viikonlopuksi valmistautuaksemme tuleviin haasteisiin. Metodi on laittaa teidät jakamaan omaksumanne tietämys ja kysymykset keskenänne työpajoissa eli workshopeissa. Ja tavoite on antaa puolueen tärkeimmälle toimijalle, eli teille hyvät aktiivit, eväitä itsenäisempään puoluetoimintaan sekä vakiintunutta selkeyttä viestintään ja järjestötyöhön. Yksinkertaisesti sanottuna, olemme täällä saturoimassa, eli kyllästämässä joukkomme osaamisella. Ojennan sydämellisesti kiitokseni kaikille tämän tilaisuuden luomiseen osallistuneille, etenkin Piraattinuorille ja Jonna Purojärvelle, joita ilman täällä emme todennäköisesti olisi. Suurkiitos myös kaikille luennoitsijoille, työpajojen vetäjille ja teille, jotka osallistutte niihin, sillä juuri sieltä löytyy se tärkein tehtävä, mitä varten olemme tänne Piraattipuolueen historian ensimmäisille puoluepäiville kokoontuneet. Kiitos.